Miten nyt tähän aikaan nyt kaikki noin... kiva kaksori. Kaikki noin... Mä olin just tässä silleen... Sano niin, haluanpa kuva videot, se heti kaikki roskaa. Se tulee tuolta, mä oon se... Kiva. Mut niin. Mä nyt yritän vaihtaa tätä kuvakuvaa. Toi ihmettaa, kun nää putket on tässä. Jääkö putket on tosiaan, joo. Mut niin. Mä sain viestiä. Tärkeän viestin. Suuri opettaja Laurilta Facebookissa. Että mä saan jotain kivaa, jos mä menen sinne torstaina eli ylihuomenna. Onpa mä väsyneen näköinen. Mut niin. Et mua on vähän jänskättä, että mitä se on, se kiva. Että tässä on näin Laurin tuntien, tässä on 3 vaihtoehtoa. Joko A, se on oikeesti kiva. B, se ei oo kiva. C, se on houkutus, että mä alkaisin treenaa enemmän. Et Lauri on semmonen pieni prankster. Semmonen, että sitä ei aina tiedä, että sillä on välillä sellaisia metkuja mielessä. Että siis se on niinku hyvällä tavalla. Ettei mitenkään semmosia, että ylikaan heittää mereen kommohoista, vaan sellaisia hyvän tahtoisia metkuja. Mä en nyt tiedä, onks tää nyt joku se metku vai onks tää oikeesti jotain kivaa. Totta kai mä toivon, että se olisi oikeesti jotain kivaa. Mutta Laurin tuntien ei siitä ei voi koskaan olla varma. Silloin on aina tämmösiä metkuja mielessä. Mut jei, tänään alkaa nyt treenit. Itse asiassa mä taisin sanoa jo viime viikolla jotain, että muut pitäisi olla treenit. Mutta paljastuikin, että niitä ei ollutkaan. Mä katson mun sähköpostin, mä oon ihan silleen, okei. Silleen, että turhaa tää melkein vuollakin. Et no hältä mulla on, kun mulla oli ennen keskiviikko torstai, niin nyt mulla on tiistai torstai, niin nyt mun vaan pitää yrittää muistaa se. Väitän, että mä otan hetken päästä torkut. Mä oon hiukkasen väsynyt. Kun taas kerran olin just silleen, en mä enää sitä Slenderia pelkää. Sitten mä katsoin videon siitä, kun Eetu pelasi. Mä en oo vieläkään pystynyt katsoa sitä, kun Eetu pelasi Sanatoriumia. Mä en oo sitä onnistunut katsoa loppuun, koska jossain vaiheessa tulee just semmonen... Niin mä en nyt tiedä, että kyllä mä ainakin nukahtelin tossa yön aikana. Se on jo paljon. Mutta en mä nyt sit tiedä, että mä otan nyt varmuuden varat torkut, että mä sit niinku jaksan treeneissä. Mut joo, ai. Joo. Tästä on nyt aika harvinaisen lyhyt video, koska mä olen väsynyt. Pahoittelen. Hei.